Innoparkin toteuttaman Vidiko-hankkeen alkuvaiheessa todettiin, että Hämeenlinnan kaupungilla ei ollut asukkaille selkeää sähköistä vaikuttamiskanavaa. Kuntalaisvaikuttamisen kanavat nousivat kehittämisalueeksi kaikilla kaupungin toimialoilla. Vidiko-hankkeessa toteutettiin pilottikokonaisuus, joka koostui asukaskyselystä ja palautejärjestelmästä. Pilottien tavoite oli saada kuntalaiset osallistumaan palveluiden kehittämiseen. Palautejärjestelmäpilotin tarkoituksena oli testata asiakaspalauteprosessin sähköistämistä ja siihen liittyvää järjestelmää. Tavoitteena oli saada asukaspalaute dokumentoitua sekä seurattua palautteen kulkemista aina sen aiheuttamien toimenpiteiden toteuttamiseen saakka. Miksi Hämeenlinnan kaupunki lähti kehittämään sähköistä asukaspalautejärjestelmää? Joo, meillä on kyllä aikaisemminkin ollut mahdollisuus antaa palautetta, mutta se on ollut paperilla. Tätä haluttiin tehostaa, helpottaa ja nopeuttaa ja tehdä asiakasystävällisemmäksi. Tässä on ihan mahdollista siis esimerkiksi laittaa tarkalleen sen kohdan, eli kadussa vaikka kuoppan, niin sen voi merkitä tähän karttaan, niin se on tosi hyvä. Ja sitten näitä omia antamia palautteita pystyy seuraamaan. Voi tehdä semmoisen oman tilin ja sitten siellä pystyy seuraamaan, mitä on antanut ja seurata, että missä tämä palaute liikkuu, että onko se luettu. Ja vastaukset tulee sitten kanssa sähköpostilla ja niistä tulee ilmoitus, että milloin vastaus on tullut. Että se on tosi helppoa ja nopeaa. Mitä tälle palautteelle tapahtuu, kun asukas lähettää sen sähköisesti? Meillä on vastuulliset ihmiset kullekin palautteelle, eli ne kilahtaa siis jonkun sähköpostiin. Että nämä käsittelijät on pääsääntöisesti ihmisiä, jotka on aika paljon koneiden kanssa tekemisissä, niin ne näkee välittömästi tämän uuden sähköposti-ilmoituksen perusteella, että heillä on tullut jotain tämmöistä, mihin pitäisi vastata. No, koska tämä on alkanut ja paljonko teille on tullut jo palautteita? Me ollaan aloitettu tämä 1. syyskuuta 2011 ja sen jälkeen meillä on tullut 3400 palautetta. Tiet ja kadut esimerkiksi on tämmöinen hyvin suosittu palautteen anto. Mitenkäs tulevaisuudessa, miten tämä asukaspalautejärjestelmä, onko sillä näköpiirissä jatkoa? Nyt me ollaan saatu se hyvin toimimaan, pystytään kehittämään edelleen ja tulee olemaan ihan semmoinen, että me jäädään koukkuun, että tämä toimii niin hyvin. Vidiko-hankkeen tukemana toteutetun asukaskyselyn tavoitteena oli selvittää kaupunkilaisten näkemyksiä tarjottavista palveluista. Minkä takia strategista asukaskyselyä lähdettiin tekemään? No me lähdettiin tekemään kyselyä sähköisesti sen takia, että me saadaan mahdollisimman laajalla ja oikeastaan helpolla levityksellä aika massiivinen kysely välitettyä asukkaille. Me saadaan sitten kaikki mahdollinen tieto irti, kun me vaihdetaan muuttujia siellä taustalla ja pohditaan sitä asiaa. Haetaan esimerkiksi alueellisia tietoja kaupungin eri alueista, niin me saadaan se sähköisessä muodossa tietysti paljon helpommin kuin millään muulla muodolla. Mitenkäs tulevaisuudessa, miten tätä strategista asukaskyselyä aiotaan hyödyntää ja jatkaa? Tänä vuonna motivoitiin asukkaita vastaamaan juuri sen takia, että kun uusi valtuusto, niin me saataisiin mahdollisimman hyvää tietoa siihen valtuustolle ja myös strategian uudistamiseen, että mitä asukkaat haluaa näiltä palveluilta. Ja ihan arkityössähän sitä hyödynnetään sitten vuosittain lautakuntatyöskentelyssä ja se tieto, mitä sieltä tulee, niin yritetään sitten viedä mahdollisimman hyvin, kun palveluja kehitetään, niin lautakuntien tietoon.